tässä on tää, mä en tiedä voiko tätä niinku sanoa, mutta... No mutta sano ulkomaan kielellä. No, jävlar vilken ren öronorgasm. Helt sinnesbra. Jag håller på dig Dimitri. Vill kunna lyssna på den här låten med dig hela tiden. Löytyykö siitä joku käännös? Pitääkö tuosta tehdä käännös? Joo. No siinä lukee... Helvetti mikä puhdas. Korvaorgasmi. Sairaan hyvä. Mä kannustan sua Dimitri ja mä haluan kuunnella tätä biisiä sinun kanssasi koko ajan. No niin, on siellä muitakin. No sit siellä on den bästa jag sett som deltar i talangtävling. Dimitri, om du vinner, om du inte vinner, skit i det. Du kan gå hur långt som helst. Tittarsiffror säger en del. Joo. Mä en muista kaikkia näitä. Joo. Mutta mitä se tarkoittaa? No tässä lukee, että paras, jonka mä oon nähnyt osallistuvan niin kuin talenttiohjelmissa. Dimitri, jos sä et voita, älä välitä siitä. Voit mennä kuinka pitkälle, voit mennä niin pitkälle kuin haluat. Katsojaluvut kertoo aika paljon. Ruotsin TV3 tuotti syksyllä 2011 True Talent-nimisen kykyohjelman, jonka tavoitteena oli löytää Ruotsin paras laulaja. Kilpailun finaali esitettiin televisiossa marraskuun 27. päivänä ja sen voittajaksi yleisö äänesti Dimitri Keiskin. Hän sai palkinnoksi levytyssopimuksen ja 1 000 000 kruunua. Mulla tuli semmoinen totaali, ei bläkäri, mutta semmoinen, mä en oikein tajunnut missä mennään. Kun mä tiesin mitä siinä oli niinku pelissä ja mä tiesin, että joko se voitto on iso tai sitten se häviö on iso. Niin se oli niinku, joo, se oli niinku epätodellista. Ja mä oon jälkeenpäin, kun mä oon nähnyt sen, että esimerkiksi se juontaja yrittää saada muhun kontaktia ja kysyä, että miltä tuntuu. Se kysyy sen moneen kertaan ja mä en niinku, mulla ei ole mitään muistia ensin, että mä oon kuullut mitään semmoista kysymystä tai että se on siinä. Kaikki on semmoista sekavaa. Mutta se oli kyllä mahtava fiilis. Mutta sen mä muistan kanssa, että tuli semmoinen niinku kiitollisuus, kun mun vanhemmat oli siellä ja mun vanhemmat on tukenut mua ihan lapsesta asti, että mä saan tehdä sitä, mitä mä haluan täysillä. Ja tässä oli tavallaan niiden tulos. Niin se oli mahtavaa, että ne oli siellä mukana, sai niinku jakaa tämän hetken. All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to depend on you? Silloin kun mä rupesin soittaa live-musiikkia Tukholmassa, vähän reilu 20-vuotiaana, niin mä soitin semmosessa paikassa kuin Pub Anchor, Sveavägen. Niin se on yksi Tukholman niin ainoa live-musiikki, niin live-paikka rockmusiikille. Ja mä oon kutsunut sitä aina mun toiseksi kodiksi. Ja mä olin ennen sitä finaalia, niin mä soitin sinne ja kysyin, että jos mä saan varata sen yläkerran mulle ja mun ystäville, että kävi miten kävi, mutta mä haluaisin tulla sinne niin kuin viettää sit iltaa. Ja tämän voiton jälkeen niin meillä oli sitten siellä True Talentin tiloissa oli semmoiset jälkijuhlat. Ja sitten oli järjestänyt semmoiseen hienoon paikkaan Tukholmassa kuin Cafe Opera, että mennään sinne. Ja mä sitten sanoin kaikille, että mä lähden kotiin ja tarkoitin sitä ankkuria. Ja sitten kun mä menin sinne ankkuriin, niin mulla ei ollut aavistustakaan, niin ne olikin järjestänyt sen koko paikan
Ne oli ottamassa mua siellä ja otti mut vastaan siellä. Ja sitten se viesti sitten kulki jotenkin sinne Cafe Operaan, niin sieltäkin sitten rupesi tippua ihmisiä tai tulee sinne ankkuriin. Hei! Hei! Här är han! Mannen, myten, legenden, vinnaren av Truthsälen 2011! Ja! Vad har du för första ord här till din stora publik? Jag vill säga så här, Anchor, vi gjorde det. Jag är så otroligt tacksam. Det har varit en fantastisk resa för mig. Från början till slut. Och jag gjorde mitt bästa, men det är ni som har gjort det. Och jag är evigt tacksam för det. Tack snälla. Se on kyllä semmoinen unohtumaton ilta. Siellä oli kaikki. Siellä oli mun lapsuuden ystävät, siellä oli uudet ystävät, siellä oli kollegat, se oli yhtä juhlaa. Onhan se kiva. Mä muistan silloin, tää tuo niinku tosi paljon muistoja siltä ajalta mieleen. Se oli niinku, jos on nähnyt esimerkiksi Rocky-elokuvat, niin vähän semmoinen samanlainen tunne, kun mä oon lähiön kasvatti. Ja jotenkin tuntui niin kuin silloin, että niin kuin kaikki, jotka on lähiön kasvattaja, niin kuin voitti. Mä muistan silloin, kun mä voitin, kun mä menin mun pojan kanssa käymään kaupassa, niin autot pysähtyi ja tööttäisi ja jengi niin kuin huusi, että me kannustettiin sua ja mä äänestin monta kertaa sua. Ja se tuntui, niin kuin, että se oli niin kuin, se ei ollut vaan mä, joka voitin. Me oltiin niin kuin, Ei, mutta se tuntui isolta, se oli aivan mahtava. Mahtava fiilis. Sä edustit isompaa joukkoa. Niin, jotenkin mä muistan sen koko mun matka siinä True Talentissa. Niin mä nimenomaan edustin niitä mun omia, jotka on justiin näistä lähiöistä kotoisin, jolla on isoja haaveita. Ja mä sain paljon viestejä siitä justi, että nyt he uskaltavat lähteä toteuttamaan niitä omia haaveita, kun ne on nähnyt, että se on mahdollista. Niin se tuntui jotenkin isolta. Jos joku ihmettelee, miksi Ruotsin parasta laulajaa haastatellaan Lahden legendaarisessa musiikkiravintola Torvessa ja miksi hän asuu Lahdessa, niin selitys on tässä. Ja hänen nimensä on Katja Lukin, ja siihen palaamme myöhemmin. Ainut, mitä mä tiesin Lahdesta, oli ravintola Torvi, koska mä olin kuullut, että se legendaarinen levy Kirka-keikalla on tehty siellä, sehän ei pidä paikkansa, se on tehty Kultsalla. Mutta mä luulin, että se on tehty Torvessa ja sen takia mä tiesin, että Torvi on olemassa. Mutta sitten se on mulle korjattu jälkeenpäin, että Kirka on ollut Torvessa, mutta silloin siellä on tehty yksi ohjelma. Että se kumminkin tavallaan pitää paikkansa, että Kirka on ollut siellä. Ja mä oon siitä lähtien asti, kun mä muutin Lahteen 2015, niin mä oon siitä asti halunnut tehdä Torvessa keikkaa, koska se on mulle iso juttu. Ja mä pääsin sinne tekemään keikan vasta, olisiko se ollut 2021. Ja mä yritin monta vuotta ja mulle sanottiin, kukaan nyt Torveen haluaa mennä. Siellä on oltu niin monta kertaa. Mutta te ette tajua, miten iso juttu se on mulle. Se on mulle niin kuin yhtä iso kuin jollekin muulle on vaikka Royal Albert Hall Lontoossa. Niin mulle Torvi on niin kuin
iso juttu, että mä menisin sinne vaikka joka päivä keikalle. Ja mä oon saanut olla siellä monta kertaa sen ensimmäisen keikan jälkeen. Ja se on edelleen mulle iso juttu, koska Kirko on yksi mun suurimmista idoleista. Mutta mitä tapahtui sen jälkeen, kun Dimitri Keiski oli voittanut 1 000 000 kruunua ja saanut kaikkien himoitseman levytyssopimuksen? Muhun otettiin heti yhteyttä levyyhtiöistä. Ja tarjottiin sopimusta, mutta ei annettu mitään mahdollisuutta tehdä sitä, mitä mä haluan. Koska tämän ohjelman aikana mä sain tehdä just sitä, mitä mä halusin tehdä. Esittää just niitä biisejä, mitä mä halusin. Jopa niin kuin oman biisin. Ja se tarjous, ne olisi ollut todella hyviä, mutta kun mä en ole koskaan halunnut tehdä semmoista jotain, mitä niin kuin pakosta. Mä haluan tehdä sitä, mitä mä haluan, koska mä oon aina nähnyt sen, että jos mä teen sitä, mitä mä haluan ja mä teen sitä hyvin, niin mä palvelen yleisöä. Jos mä teen jotain, mihin mä en usko, niin silloin mä kusetan yleisöä. Se on ollut niin kuin mun semmoinen jotenkin, no, en mä tiedä onko se motto vai mikä se on, mutta niin nämä levyyhtiöt, ne niinku tiesi, mitä mun pitää tehdä. Joo, et sä voi semmoista tehdä, sä haluat tehdä tämmöistä. Meillä on biisintekijät, jotka tekee sulle biisiä. Sä tuut vaan laulamaan. Ja sit mä sanoin, että en mä halua semmoista. Tämän jälkeen Dimitri kokosi studioon kavereitaan, joiden kanssa hän ryhtyi tekemään musiikkia, johon hän itse uskoi ja mitä hän halusi esittää yleisölleen. Katson silmiisi sun, tunteilleni antaudun. Kaikki murheet unohdan, kun huuliasi kosketaan, kun sua suutelen. Laulut enkelten, oot kaikkein kaunein ja niin suloinen. Tiedäthän sen, että viereltäsi koskaan minä lähden. Olen sinun kokonaan. Olen rakastunut. Vihdoin ja viimein löysin sut. Seisoit hiljaa edessäin. En tahtonut sua päästä sylistäin. Tiedäthän sen, että viereltäsi koskaan minä lähden. Olen sinun kokonaan. Tiedäthän sen, että viereltäsi koskaan minä lähden.
Petri Kokko on ollut Danin luottokapellimestari noin 20 vuotta. Danin kiertueella hän tapasi ensimmäisen kerran Dimitri Keiskin, jonka Dani oli houkutellut mukaansa Suomeen. Petrikin jää Helsinkiin yöksi ja siinä on vielä se hauska puoli, että Pete on Suomen Tinder-listan kakkonen. Rakkaat naiset, Petri Kokko ja Tinder-lista kakkonen. Paitsi, että sitten kun mä menin Petelle kertomaan, että hei, mä oon valinnut sut Suomen Tinder-listan kakkoseksi, niin Pete sanoi, eihän sellaista listaa olemassakaan. Ei olekaan. Mutta on se aika komia jätkä kuitenkin, eikö olekin? Vuonna 2015 Petri tuotti Dimitrin ensimmäisen suomalaisen albumin Mitä rakkaus on, ja yhteistyö on jatkunut siitä lähtien sekä Danin kiertueilla, ja nyt kaksikko on jälleen yhdessä studiossa luomassa uutta musiikkia. Usein pettynyt oon, sielussain haavat kantanut oon. Toivoin vaan, että jonkun mä saan sen mulle kertomaan. Mitä rakkaus on? Mähän on sellainen 80-luvun nuori ja 80-luvun musiikin ystävä. Ja vielä tänäkin päivänä se kuuluu monessa, mitä mä teen. Niin sinne tulee aina niitä samoja kasarisoundeja. Ja silloin kun mä ensimmäisen kerran tavallaan tiesin sun olemassaolosta. Ja sä tulit, me tehtiin sitä Danin Rock Academy vai mikä se oli. Joo. Sinne Miljoona Rockiin. Niin ja mä näin ne True Talent-pätkät. Mä ajattelin, että juman kautta, jos mä saan tän jätkän. Siis mä ajattelin, että en mä kuitenkaan, ei se suostu, mutta että jos mä sillä on minkä tahansa biisin, niin sitten tavallaan se olisi mulle semmoinen iso kohokohta mun elämässä. Ja sitten mä ajattelin, että tämmönen biisi nyt tässä nyt voisi olla kuin Mitä rakkaus on. Siis Foreignerin I Wanna Know What Love Is, mikä on hieno biisi. Ja siitä oli olemassa jo suomenkielinen teksti ja Eki tietenkin haluaa vaan suomenkielistä. Joo. Ja sit sä suostuit siihen ja se oli ihan mahtava juttu. Ja that's it. Joo. Sittenhän meillä tehtiinkin koko levy sen jälkeen. Joo. Ja mullehan se oli semmoinen niinku, voiko sanoa uhkapeliä? Semmoinen niinku, mä gamblasin vähän, kun me ei oltu koskaan tavattu ennen sitä. Me tavattiin ensimmäistä kertaa, kun mä tulin levyttämään se. Niin mä olin vaan saanut sen biisin nimen ja ne sanat. Ja mä tiesin, että se on se I Wanna Know What Love Is. Mun mielestä se on tosi hyvä biisi. Ja mä muistan, kun mä tulin studioon, niin se mikä oli niinku mahtavaa. Biisi oli hyvä. Mä en ollut tottunut tekemään tommosta. Kun kaikki, mitä mä olin julkaissut ennen sitä, oli semmoista niinku raakaa. Ei ollut hirveästi niinku synäjuttuja ja semmoista. Mutta se yhteistyö, miten helppoa se oli, niin mä jäin niinku siihen jotenkin. No mä niinku ihastuin siihen, että se olisi kiva tehdä jotakin lisää. Sitten sä rupesit soittaa mulle muitakin taustoja. Muistaaksä noita Hetkilöä ja kaikkea tuommoista. Ja sitten me alettiin puhua musiikista ja huomattiin, että olisi mahtavaa tehdä koko levy yhdessä. Mutta mä sain siitä niin kuin Ruotsissa ja Norjassa, siitä tuli semmoinen juttu, että jengi tykkäsi siitä. Tää? Joo. Ja ne Norjassa? Joo, se oli niinku, sanotaanko näin, niinku todella pienessä mittakaavassa, ei yhtä isossa mittakaavassa kuin esimerkiksi Kääriän niinku biisi. Joo. Mutta siitä tuli semmoinen, että ne tykkäsi siitä, miltä se kuulosti. Niin kaikki hyräili sitä, mitä rakkaus on, mitä, te jävligt bra, tiedätkö, niin jopa Norjassa, tiedätkö, kun menin sinne keikalle, niin
Får vi höra mitä rakkaus on, niin kuin saamme kuulla sitä tänään. Se oli tosi kiva, mutta sitten oli taas niitä, jotka ei ollut tottunut siihen soundimaailmaan, joka tykkäsi, että nyt mä oon pettänyt. Niin kuin, Rock. Niin. Joo. Vaikka sehän on periaatteessa, sehän on niin kuin rockiballadi. Rockibändi. Niin. Siis sehän on sehän on, mutta jotkut tykkäs niinku. Kaikki rockibändit tarvii itselleen yhden tommosen Mitä rakkaus on -biisin. Niin. Mutta se suurin osa niistä, jotka sitä moitti, on tullut takas. Niin. Ne sittenkin tykkää. Mutta se on vaan semmoinen, tällä alalla on liian paljon sitä, että sun pitää joko olla tota tai tota. Joo. Sä et voi tehdä sitä, sä et voi tehdä niinku kaikkea. Ja mulla on taas semmoinen periaate, että tee sitä, mitä sä haluat. Niinku, se on oikein. Niin. Mä sanoin itse asiassa eilen puhelimessa sulle, että mä en tiedä Suomesta ketään, enkä usko, että onkaan, varsinkaan mieslaulajaa, joka pystyy täydellisesti rockiin ja tangoon ja valsseihin ja ihan mihin vaan. Siis että niin se on niin monipuolinen laulaja tässä, että Mutta mulle on aina ollut se, että niinku, kaikki toi on mulle, mun maailmassa niinku rockia. Jos se biisi on hyvä, niin silloin se kannattaa tehdä. Ja se on silloin niinku suurimmat rockistarat mulle on semmoset, joiden tyylilaji ei ole ollut rockia, vaan se on ollut se, että uskotaan siihen, mitä tehdään. Ja se tehdään sillä niinku oikealla, niinku rehellisellä asenteella. Se on mun maailmassa, se on niinku rockia. Se on niin kuin Remu sanoi, se ei ole mitä sä teet, vaan se on miten sä sen teet. Niin. Just miten sä teet ja kuka sä oot. Niin, ja se, että kun sen tekee rehellisesti ja itse uskoo siihen ja itse tykkää sitä, niin se rokkaa. Joo. Mähän on halunnut olla niinku musiikin kanssa tekemisessä. Mä oon halunnut muusikoksi, mutta rokki on ollut todella lähellä sydäntä. Ja mä muistan siihen aikaan, tai kun musta tuli ylioppilas, mä kävin musiikkilukioon. Ja ainut mitä mä tiesin oli se, että mä haluan jatkaa musiikin parissa. Mutta mä en tiennyt miten tai missä. Niin mä sain mun opettajalta yhden tipsin. Ja muuttaa Göteborgiin ja hakea sinne yhteen kouluun. Mutta kun mä olin 19 silloin ja mun mielestä Göteborg oli liian kaukana, niin yksi kaveri tipsasi yhdestä koulusta tuolla Tukholmassa, jonka nimi on Kulturama. Ja kun mä olin niin kuin laiska tekemään mitään tuommoisia paperitöitä ja hakemaan mihinkään, niin se auttoi mua. Ja me oltiin tosi, me oltiin myöhään liikkeellä. Niin mä äkkiä täytin ne lomakkeet sinne Kulturaamaan, lähetin ne sisälle ja sitten mä sain kutsun sinne kokeisiin. Ja se oli laulukoe, mä lauloin siellä pari biisiä, jonka jälkeen ne opettajat sanoivat, että tämähän meni hyvin, nyt on enää tanssikoe jäljellä. No, voit kuvitella miltä se näytti, kun mä olin siihen aikaan, mä olin tosi iso Elvis-fani ja mulla oli kaikki, niin kun mä halusin näyttää Elvikseltä, miltä Elvis näytti 50-luvulla. Eli mulla oli liian isot puvunhousut, mulla oli punainen silkkitakki päällä, jonka alla oli valkoinen semmoinen golfipaita, jossa kaulukset oli ylällä. Ja iski pieni paniikki, mä löysin yhden pukkarin, missä oli peili. Mä menin sen peili eteen ja sitten mä rupesin mitä mä diskossa ja lapsena kun tanssin vähän diskoa ja breakdancea, niin mä ajattelin, no kyllähän tää tästä jotenkin menee. Sitten kun mä menin sinne tanssisaliin, niin siellä ei ollut mitään muuta kuin valkoisiin trikoihin pukeutuneita hakijoita. Ja mä haluaisin
siitä ei ole kuvaa, mutta se kuva olisi aivan mahtavaa, kun me mentiin seisoo riviin, kun meidän piti mennä niin kuin sen huoneen halki. Se opettaja näytti meille jonkun liikkeen, mitä meidän piti tehdä. Ja kun mä en ollut ikinä tehnyt semmoista niin kuin tanssia, niin mä menin seisoo sen jonoon. Mä olin viimeisenä siinä jonossa, niin mä haluaisin sen kuvan, kun siinä on pelkästään valkoisia pukeutuneita tanssijoita. Ja sitten minä siellä takana, jolla on se Elvis-lukki. Niin... No sitten tuli mun vuoro, niin mä tein sitä liikettä, mä tulin puoleen väliin sitä huonetta. Niin mä sanoin, että tästä ei tule mitään. Mä kävelin ovesta ulos. Ne yritti huutaa mua takaisin, mutta ei, mä lähdin suoraan kotiin siitä. Mutta sitten ne soitti mulle ja sanoi, että sä oot päässyt sisään. Sitten mä sanoin siinä, mutta tässä on väärinkäsitys. Sitten mä halusin käydä sitä laululinjaa, niin kuin rock ja pop niin kuin linjaa. Niin sanoin, että no kyllä sä pääsit siihenkin, mutta se olisi kiva, jos sä haluaisit käydä tätä musikaali- ja tanssilinjaa, mutta ei todellakaan. Mutta oonhan mä sen jälkeen ollut paljon musikaalissa mukana, että oli se, kyllä se jotakin opetti. On yksinäinen. Kulttuuraaman lauluopintojen jälkeen Dimitri hankki itselleen laulupedagogin pätevyyden. Vuonna 2012 hän ryhtyi säveltämään myös omaa musiikkia. Skaala venyy popista iskelmiin ja rajun rockin kautta perinteiseen bluesiin. Oli niin saatana kovalla toi. Hei, onko nyt... Mä soitin nyt sen C-osan tommosen Tomikompin, mutta haluatko se eri lailla? Haluat? Niin tossa siis toi B-osa, niin onko siinä, siis kun nyt sitä soitti vähän kaikki silleen niin tulee samalla lailla, että pitkä ykkösellä, mutta et siihen ei oo niinku, että sitten tavallaan se olisi se perusratkaisu olisi se, mutta ei sellaista. Mä en ajatellut sitä, mutta... Lähinnä, tuleeko se jotain lisää? No, mä jätin sitä, joo. Se on niinku aina se, että se jotenkin erottuisi, että se ei ole sit se. Mä voisin ottaa raidin sen, jos sä haluat. Joo. Sulla oli siellä silloin tietysti tekee biisejä siinä. Sä menit niin matalalle, että siitä tuli semmonen niin melkein puhemainen, semmonen itseäni säälimään. Okay. Se oli saatanan makea. Okei, kiitos. Kuulosti niin kuin henkilökohtaisesti. No siinä on kaikki. Siinä on univelat ja selkäkivut ja... Kaikki. Äänikätin ennen pillereitä. Joo. Harri, tästä joo. Varmaan tulee Joo, ei ollut tavallaan kunnon harmonia, kun mäkään ei uskaltanut. Mä olin vielä vähän epävarma. Mä ymmärrän, mutta ei uskalla painaa. Kaikki soitti niin hiljaa, että tää oli semmoinen... Mut jos et palaa kotiin, niin hukun kyyneliin. Muistan kun sut ensi kerran näin, sulle annoin kaikeni. Mut kun sä lähdit, sen kaiken vedotin.
mutta siis, että sitten kun se sovitus valmistuu, niin jos siellä on jotain, niin, ja jos siellä on jotain, mitä niin sitten voidaan soittaa tavallaan silloin, kun se sovitus on valmis, ettei se häiritse sen kanssa. Mutta sitten toinen puoli asiassa on se, että jos soitat sen nyt tuossa noin, niin se sovitus tulee sen mukaan, mikä laista on sun passoja. Se on näinkin. Tavallaan. Sä pystyt vaikuttamaan. No mutta sitten se on tossa. Tehkää sen mukaan. Olkaa hyvät. Dimitrin syntymäpaikka on Märsta-niminen kaupunki Tukholman pohjoispuolella. Elämä ruotsalaisen pikkukaupungin lähiössä oli Dimitrin mukaan värikästä, äänekästä ja joskus villiäkin, mutta päällimmäisenä muistoihin on jäänyt turvallinen lapsuus. Mun mielestä mulla oli aivan mahtava lapsuus. Ja mä oon aina sanonut, että mulla oli semmoinen turvallinen lapsuus, joka on niin kuin täynnä rakkautta. Mä sain mun vanhemmilta niin kuin päivittäin tosi paljon rakkautta. Ja vaikka me asuttiin semmoisella alueella, mikä oli ehkä vähän villi, mutta se turvallisuuden tunne oli semmoista, niin kuin, mulla kesti tosi kauan, että mä uskallan lähteä sieltä pois. Ja aina jos mä jouduin lähteä sieltä pois, niin mulla oli hirveä tarve päästä äkkiä takaisin, koska siellä mä olin turvallinen. Ja ehkä sekin nyt aikuisena, semmoinen melu ja semmoinen elämä ympärillä tuo mulle semmoista turvallisuutta. Ja jos on liian hiljasta, niin mulla tulee epäturvallinen olo. Mutta se oli niinku, mun lapsuus oli kyllä, se on semmoista aikaa, jota on välillä ikävä. No mä opin ensin suomen kielen. Että kotona puhuttiin suomea. Että mä opin ruotsin kielen tarhassa. Mä kävin niin kuin ruotsinkielistä tarhaa. Ja mä muistan, kun me leikittiin niin kuin pihalla, niin mä olin mun lapsuuskavereitten niin kuin ruotsin suomalaiset lapsuuden kaverit, niin mä olin niiden tulkki jo niin kuin, kun leikittiin pihalla, koska nehän kävi suomalaista tarhaa. Ja mähän menin sitten, kun mä aloitin koulun, niin mä menin suomalaiseen luokkaan. Ja sitten 1-6 suomalaista luokkaa. Sitten kun mentiin yläasteelle, niin se oli ruotsinkielinen. Niin mä en ole koskaan niin kuin, ollut hyvä kummassakaan kielessä. Mä oon yhtä huono molemmissa. Mutta oli miten oli, mä oon aina ollut Suomen kansalainen. Ja mä oon aina ollut Ruotsissa se suomalainen. Ja sitten taas Suomessa mä oon aina ollut se ruotsalainen. Että mä oon siinä välissä, että saa nähdä, koska mä oon Suomessa suomalainen. That's what you are. You share my sweet caress. You feel my loneliness. You are my dream come true. That's what you are. But
kun tää on niin massiivinen. Niin. More is more. Joo. Tää rupee lähettelemään ihan Danny tuotantoa. Sitten tuplataan kaikki. Tulee alituotanto.